No niin, Tuupi, täällä ollaan matkakeitaalla. Mä en sit tässä vitukan varma, että missä vitus Vierumäki tossa niinku kyltis lukee. Siellä on kyydissä Mrs. Kitty. Siellä on Kitty. Takapenkki täynnä kaikkea vitun paskaa ja tavaraa, myös takakontti. Ei pitäis hirveesti kuvailla mitään, kun tossa on ihmisiä tota ihme tossa seljän takana tossa matkakeitaalla. Niin, no, ei munaa riitä kuvailla mitään muuta, mutta me ollaan täällä huitsin perseessä ja jatketaan sitten taas kohta lisää kuvailua, jahka päästään eteenpäin ja pääkallo paikalla, joten moido! Tervetuloa Kouvolan sykkeeseen. Motherfuckers. Nyt on maanantaipäivä, tultiin Justin kanssa eilen tänne. Vietiin Justukki uimahalliin, siellä sinne polskii kuin pieni sika. Ja nyt meillä ei tässä tunti uppoaikaa, joten... Ja siinä on Ryderi. Syrjäseudulle. Moi. Kaikki karvaset persereet. Mut joo, tultiin nyt tänne näin. Mikä tää mesta on? Siis tää on niinku Mylsän juna-asema. Siis näyttääks tää teidän mielestä juna-asemalta? Siinä on yksi auto, kello. Ja ykköslaituri. Niin. Vittu, tää on juna-asema, miettikää. Niinku taajamajuna, tästä kulkee vaan taajamajuna. Niin. Niin. Miettikää, elkä ei pääse Helsinkiin tästä, vaikka kuinka haluais. Ja mikä on niinku päivän menosta ja muuten? Haetaan Justukki kello 15.00, sit me lähetään sinne Justukin isoveljelle. Tullaan sieltä takas, en tiedä mitä tehdään sen jälkeen. Niin. Varmaan vaan kuvataan lisää ja hengataan ja kiusataan. Kuvataan sekoillaan. Ja kuvataan hölmökoiraa. Niin. Dogee. Ei tässä puhuta. Ei tässä kummempi. Perus anal shit. Tässä tää loma on nyt mennyt. Ensimmäinen päivä on tosiaan nyt menossa. Että vielä olis tää loppuviikko ensi viikon maanantai. Vittu. Tää on aika monen kaikukoppi. Kohta tänne tulee poliisit. Kaksi kehitysvammaista karku teillä sulokalla hakee. Mut mikäs tää mesta nyt oli? Tää on Keltakankaan kaupungin talo. Joka on myös myynnissä. Niin. Tossa on vittu myydään kiinteistömaailma. Miettikää. Tästä kuka ostaa kaupungin talo? Kouvolasta. Niin. Vittu ostaa kauppinaa. Siis tää varmaan lähtee jollain niinku 25 eurolla. Niin kuinkahan vittu monta homma-ongelmaa tuolla sisällä. Home-ongelma. Ei mitään, tultiin, se vaihdettiin vähän lokaatiota, jos pyörittiin, ja mulla on taas kauhean kusin. Kohta pitää lähteä hakemaan Justukkia uimahallista. Vartin sisään, lähdetään ruisailemaan sinne. On suullista. Oh. Täällä ei oo mitään. Täällä ei oo ihmisiä missään. Täällä on siis... Vittu, täällä on hiljasta. Tää on joku zombi kyllä. Siis tuntuu, että tää olis niinku sunnuntai. Joskus 6 aikaan aamulla Tampere. Mutta on tollaista lainaa, siis ihan oikeastaan ei talo vittu. Ei mitään, päivän lähdetään homostelemaan johonkin päin ja tai valmistaudutaan siihen, että mennään hakemaan Justukin sieltä uimahallista. Polskottelemasta. Niin.
Ei vittu. No niin, pedomaisesti. Lähdetäänkö autolle, niin kun Justina jäätyy Lemon Party? Joo. Hän saa raivarit. Onko Justina semmonen? Ei. Onko se äkkipikainen nainen? Suuttuuko se nopeasti? Se riippuu vähän tilanteesta. Eli joo, no lähdetään äkkiä, lähdetään menemään täällä. Mä lähdetään nyt vittuun täältä, mä rupes homotuttaa sen verran paljon, että lähdetään helvetin. Istu! Nyt! Ei kun istut nytte! Ootat kun minä aloitan tän kiinni. Ei tää kato, tää en tänne. Kato minkälainen vitun kikkeli tähän jää. Kuinka sulla on heilu kuin heinäseivästössä? Saa mitään vitut aikaisen. Niin. Sitten. Mitä aiot tenkaa? Mitä aiot tenkaa? Anna tän! Kato syöleit. Moi. Tuo tänne. Tuo tänne. Voi, puhken voi ei. Hei, kuule, kato, mulla on lisää. Kato, mulla on lisää. Mulla on lisää. Tää ei ois täynnä vielä. Hienosti hyppä! Ja turattaa! Joo, tää se! Joo, tää se! Kohta se puhkee. Joo, tapa! Hyppä! Foolish dog. Give it the ball. Kuinka paljon voi oikeesti olla iloinen? Tähän varmaan pitää laittaa musiikin päälle, kun täällä tuulee niin vitusti. Pitää sitä niin ihanasti kiinni. Risto mainostaa maskua. Tonne jo. Mihin pallo meni? Mihin bolsi meni? Hölmökoiran pallo. Se on tossa. Mut joo, sauna tulilla toi niin kun... Mitähän kello on? Onks sulla puhelinta? 21.45 ja olo on semmoinen, että kello on se vittu yksi yöllä. Että täällä on mennyt sellainen semimyöhään nukkuun, mutta vitun aikaisen on tullut herättyväkin. Ja nyt on tiistai. Tiistaipäivää. Tosiaan maanantaina, eli eilen. Pelaaja JM tuli moikkaan meitä tuonne ABClle. Anteeksi, sunnuntaina. Korjaan. Mikä tää oli? Anjalankosken ABC. Joo, ja nyt on maanantaina. Joo. Maanantaina. Elikkä sunnuntaina. Tuli pelaaja JM moikkaan tossa vitun Anjalankosken ABC:llä, siellä oli meitsi, Mrs. Kiri, Ryderi. Ja jäpä ajo sitten niin kuin... Yhtäkkiä vaan Kiri! Siellä on Kiri. Niin jäpä ajo tosiaan 70 kilsan päästä kutakuinkin tonne ABC:lle meitä moikkaa vartavasti. Oli ihan siistii nähdä kyllä. Me ei ole oikeastaan tehty mitään ihmeellistä. Tänään käytiin tosiaan siellä Justukin vanhemman broidin
tykönä moikkaamassa, no, hänen veljään, vaimoaan ja kolmea muksua. Siellä meni aika kauan. Nyt ollaan täällä. Justukin kävi tosiaan uimassa, niin kuin mä sanoin, sen jo aikaisemmin videolla. Mut ei siinä tota niin... No niin, morjesta, ollaan täällä. Mä en itseasiassa tiedä, onks tää nyt Keltsua, Keltsun keskustassa The Pailukylä. Kirjastoneessa Justukki lähti viemään jotain vanhaa kirjastokorttiaan pois ja maksaan sakkoja myöhästyneestä videopelivuokrasta. 70 senttiä, paha paha. No, se on tough life. Tykkään olla ja elää rikollisuudessa ja rikollisuuden mukana ja todistamassa tätä ihanaa rikollista tekoa, minkä Justukin menee nyt sovittamaan tonne hovioikeuden eteen ja tota sitä rataa, mutta ei tässä oikein muuta. Nyt on tiistaipäivä. Ollaan tosiaan nyt tässä kirjastohuutseilla ja sitten tota sieltä se Justukin tuleekin ja sitten mennään tässä käymään kaupassa ja mitä kaikkea. Sieltä se tulee. Riehu, riehu. Riehu, riehu. Pysykää siinä auringossa. Hyvä, uudestaan. Ha ha ha!
Moi. Moi. Missä me ollaan? Me ollaan Kouvolassa. Mutta minkä päällä me ollaan? Me ollaan jäällä. Jäällä? Me ollaan Sorsajoen jäällä. Sitten täällä on tämmönen yksi hölmöläinen mukana. Hölmöläinen hanska. Hanska penseessä. Me ollaan täällä hei. Täällä on aika hieno keli. Kello on kello nyt on 15.08. Ei mitään vielä. Nyt on hyvä hetki vielä kuvailla kaikkea juttuja, kun aurinko paistaa hienosti. Saanut kaikkea hyvää fiilistä, nyt pätkää kuvattua ja kaikkea muuta vastaavaa. Ei vitti niin saa hirveästi mitään höpö juttuja tehdä, koska nämä maisemat kuittaa ehkä sen kaiken tämän videokuvauksen YMS. Et hyvin fiilistelypohjainen on tämä Kouvolan video. Vai mitä kiinni? Mitä se vingut? Se on tylsää. Haluan taas juosta pitkin jäitä. Vai mitä sanoo? Okei. No niin, koiro. Sinä senkin hassu. Mitä meet? Koira satana ryösti sun kenkäs, kun... Mikä tää on lapasen? Sormikas. Sormikas.